Näytän tässä nyt 3 semmoista perusliikettä hauiksille, mitkä ne on. Ensimmäinen on käsipainolla hauiskääntö. Siinä voi ottaa supinaation mukaan, eli saadaan hauis venymään mahdollisimman pitkälle. Ja hauisliikeksi on pitkälle venyt, kun se on näin. Näin se supistuu sieltä. Ja supistetaan se liikkeen aikana mahdollisimman lyhyeksi ja venytään pitkäksi. Ja katsotaan liike. Eli käsipainot käteen. Näitä hauisliikeksi venyy pitkälle. Ja sieltä koukistus ylös. Puhaltaa samalla keuhkoista ilma pois. Ylösnosto ja rauhanen palautus takaisin. Tää on nyt vuorotahti käsipaino hauissa. Noin. Noin. Ja rauhallinen alaslasku. Ilman nykäisyä liikkeelle. Noin. Sitten mä näytän tästä vinolla penkillä samalla liikkeellä. Vaikka hauis jakautuukin 2 palaan anatomisesti näin, niin kuin tässä näkyy, se on 2 osassa. Katkee tosta poikki. Jaetaan se harjoittelussa. Ja kaikki liikkeet, mitkä tehdään hauiskääntö tangolla, käsipainolla tai 2-päinen bicepsi, näitä harjoituksia näin päin, kun se on anatomisesti jaettu, vaan harjoitus jaetaan 2 osan pituuden mukaan. Eli taaksepäin nojataan. Sieltä supinaatio, eli se roikkuu suoraan käsi. Ja lähdetään koukistamaan ylöspäin, samalla puolta ilma pois. Ja sieltä ylös, rauhanen palautus. Ja ylös, rauhanen palautus. Noin. Hiljaa takaisin. Noin. Noin. Hauiskääntö tangolla. Seuraavaksi jäätämme hausiaksen perusliike. Otetaan tuosta ruusauksen kohdalta kiinni suorille käsille. Olkapäältä roikkua alhaalla rentona. Keskivartalo tukevasti, samat tukevasti jalat maassa. Ilma pois, se koukistaan tanko leuan kärkeen. Ja sieltä ylös ja rauhanen palautus takaisin. Ja aivan suoraksi. Ja uudestaan noin. Ja sieltä noin, rauhanen palautus. Ja taas noin, rauhanen palautus. Ja sieltä noin, noin. Nämä vinolla penki ja tämä hauiskääntö yhdessä siis kohdistuvat lähinnä hausiaksen olkavarren koukistaan yläosaan. Tätä veto Scott hauisliike, joka kohdistuu tämän niin sanottu saappaaseen hausiaksen alaosaan. Scott hauispenkki. Monta kertaa Scott penkeissä on kulma aika huono. Ja mielestäni se kulma on paras silloin, kun se on lähes 90 astetta. Tässä minä vääntäisin toisinpäin tästä penkillä, ja vääntäisin tuolta tänne päin. Mutta tää on tarkoitettu ilmeisesti tehtäväksi näin päin. Mutkatanko, sieltä kapeammalta otteelta kiinni ja noin. Koukistus sieltä, tasainen koukistus ylös, kuorma tonne noin. Rauhanen palautus suorille käsille. Hauisharjoittelussa tulisi muistaa, että se ei koskaan roikus tankonen likamenttia varasta tällainen, vaan se on aina jatkeena tuon ranne käsivarrelle. Koukistus ylös, rauhanen palautus takaisin. Koukistus ylös ja takaisin. Ja ylös nostaa se, kuten kaikissa muissakin liikkeissä, puoltaan keuhkoista ilman pois. Se antaa liikkeelle myöskin rytmisen hengitystä. Noin.